Tampereella on käynnissä tutkinta, jossa epäillään ravintolatoimintaan kytkeytyvää ihmiskauppaa. Reilu viikko sitten Pirkanmaan käräjäoikeus määräsi 2 miestä vangittavaksi. Ihmiskauppa, etenkin pakkotyö, on lisääntynyt viime vuosina Suomessa. Ihmiskaupan uhrien auttamisjärjestelmän mukaan 45% ihmiskauppatapauksista on pakkotyötä. Mutta mitä pakkotyö oikeastaan on? Pakkotyö on työ tai palvelu, johon ihminen pakotetaan rangaistuksen uhalla, ilman vapaaehtoista suostumusta tai mahdollisuutta kieltäytyä. Suomessa esiintyvissä tapauksista suurin osa on rakennus-, ravintola- tai siivousalalla. Käytännössä rikoksentekijä pakottaa uhrinsa alisteiseen asemaan ja hyödyntää häntä taloudellisesti tai muulla tavalla. Uhri joutuu tekemään liian pitkiä työpäiviä lainvastaisissa olosuhteissa, esimerkiksi liian vähällä palkalla tai kokonaan palkatta. Pakkotyöhön liittyy usein myös kokemus psyykkisestä tai fyysisestä väkivallasta.